So in a case, once again, I repeat that women wrestling will start approximately at noon, starting at 12 o'clock as marked on your screen also. So check the information. This is an estimated start, so hopefully you can start at the time as the boys free wrestling tournament will come to an end. And at 1300, 1 o'clock p.m. an estimated beginning of the medal ceremony of the free wrestling tournament. Tyttöjen painiturnaus alkaa kello 12. Palkintojako ja medalin seremonia alkaa kello 1. Poisten vapapainin turnauksen palkintojako kello 1, kello 1. Suunnitellaan. Registrointi huomisen kreikkalais-roomalaiskilpailun varten on käynnissä vielä. Jos on tyttöjä, ketkä haluavat osallistua sitten kisakansliassa korokkeella, saa ilmoittautua. Tytöt tervetullut huomisella kreikkalais-roomalais-turnauksella. Odotetaan vielä, jos joku haluaa osallistua, sitten te ollaan niin tervetullut. Voi ilmoittautua. Huomenna on tulossa pitkä päivä odottaessa jossakin melkein 2000 tai vähän yli 2000 ottelua tulossa huomisella kilpailupäivällä. Ja aamulla 9 tämä alkaa ja loppu voi olla jossakin illalla 8-9 maissa. Tämä tulee olemaan huomenna pitkä päivä. Mutta tänä päivä vielä niin kuin jatkuu tyttöjen paini ja sen jälkeen vielä nämä maaottelut ovat tulossa. Ne oli ohjelmassa myös torstai-illalla ja viime päivälläkin. Siellä oli maaottelu, 2 maaottelua ja tänään ne maaottelut, mitkä ovat tulossa jossakin illalla kello 6. Yksi niistä oli niin taululla myös kreikkalais-roomalais-tyylissä ja ne alkaa noin kello 6, 18.00. Женская борьба начинается 12, около 12 вовремя начинаем, так что разминьтесь, разминка идет сейчас, а потом награждение в час дня турнира в вольной борьбе, 6 лучших в каждой весовой категории, и в весовой категории награждаются. Можно еще зарегистрироваться, девушки могут зарегистрироваться на завтрашний турнир греко-римской борьбы. Регистрирование идет в секретариате, соревнования здесь на сцене. Есть еще девушки, которые хотят участвовать в греко-римской борьбе завтра, то ожидаем регистрации. Also, at the same time, don't forget about the medical control and weigh in for the tomorrow's Greco-Roman tournament.